Okei, moi vaan kaikille katsojille sillä Jonsku ja Sky 20. Juu. Osa 20. Osa 20 kunniaksi saatiin tällaista kamaa. Ja nais. Tänä vaihdan näitten paikkaa tietty. Timantti on tietenkin paremmin kuin rauta. Siis kulta-aikarauta. Jos mä sanon, on se parempi kuin rautakin. Laitan nuo kamaat tosta päälle ja vielä noin. Laitetaan vähän silppaa tänne. Ei me näitä tarvita. Huonoja kamoja. Joo, nää kamat tarvitsee vaan. Oho, joku on tuolla ammuskella. Tai no missä, en mä tiedä. Mut kuitenkin. Yritän nyt päästä jotenkin jonnekin. Moi. Moi. Kato kun se menee. Kato, mä tein sille tolle pienen huijauksen. Trollaan tätä tyyppiä. Kun se pitää blokeilla, niin mä alan akkasta. Tai siis ammun sen alas bovilla. Missä lähtis? Minnes menis? En mä ainakaan ihan keskelle vielä aio lähteä, koska en haluaisi kuolla ihan heti. En ainakaan ja vielä ainakaan heti. En ainakaan halua kuolla. En ainakaan ihan ensimmäisenä halua kuolla. Juu. Nyt tuntuis niin hyvät kamat. Varmaan 20 osan kunniaksi tuli näin hyvää kamaa. Kiitos Minecraft tästä. Mulla on punch 1, ei oo 2. Ja vielä tuli golden apple. Okei, hei, päästä, kiitos. Kiitos. Mä ammun tota. Jes. Sinne meni. Mitä kauemmaksi sä meet sitä paikkaa, niin sitä helpommin sä tiput. Oh. Swag. Juu. Menisikö keskelle, en tiedä. Noin 2 on varmaan tiimi. En oo ihan varma. Mä ihan varmaan kohta silleen kuolen. Kun nää 2 ja mä hengissä. Ne on varmaan tiimi. Mä vähän veikkaisen tiimi. Koska nää tulee 2. Ai sarviver. Ja keskellä. Tarvitsee vähän armoria. Armoria. Juu, vähän pöksyt jalkaa ja niin. Ettei näy. Juu. Oho, se tuli, ei vittu. Se MR-baidu tappamassa. Mennään vielä toiseen peliin. Mennään vielä yhteen peliin. Sitten lopetetaan tää video tähän. Jos tää nyt ois pelaajia. Joo, älkää ihmetelkö tota ääntä. Joo. Juu, tänne ei näytä tulevan pelaajia. Mä skippaan siihen asti, kun tänne on tullut lähes kaikki pelaajat. Juu, tänne tulee pelaajia 3, 2, 1 ja itse. Mä ihmettelen oikeasti, että miten mä näillä tarvitsen näitä 2 näitä. Mihin mä hyödyn noista, tai siis mitä mä hyödyn noista haasta torchista, niin mihin niitä tarvii? Se on secret. Ootas, 4 ja 5. Tästä saa 5 tätä. Toi oli fail. Tää vaan meni vähän tälle failaa tää kuvaus. Älkää ihmetellä, toivottavasti toi ei pilannut tätä videoa. Tuskin. Juu. Tuskin se pilastaa tätä videoa. Tuskin yksi pikku vaihto.
vaihtaa toi juttu. Ei vittu, ei tiputa tosta. Ei tipahtanut. Sillä on bobi kädessä, sillä on vielä lumottu. Oi jumaa. En mä nyt se tuo uskalla ainakaan mennä. Se on vielä mun vieressä. Mä oon pulassa nyt hei vähän. Jos sillä on ammuksia, jos sillä on noita arroveja, niin vielä... Ei vitsi, mä olisin nyt voinut tiputtaa sen alas. Miksi mä heitin ne kananmunat? Oliko mun pakko? Mun piti heittää ne kananmunat turhaan. Sieltä kuuluu tappeluääntä. Sieltä kuuluu taist, siellä on tappelut menossa. Nähtävästi. Ja kuuluu ahdanado. Ahnanado. Mitä vitsi mä en osaa enää kuulua. Juu. Mut kuitenkin se nimi Ahdanado, joka tappoi hänet. Ganstasata. Hyvä nimi. Ganstasata. On se kyllä aika gansta. Pakko myöntää. Pakko myöntää myös toinen juttu, että mä en uskalla mennä tuon luo. Tuon keskellä tuon Ahdanadon luo. Pakko se myöntää. Kun mulla onkin rautapikaksen. Vaikka en mä siitä hyödä mitään. Mitä nyt tekis? En mä keksi mitään. En mä vaan tiedä. En vaan tiedä. Mä en vaan tiedä mitä mä teen. Mä en taas sitä. No niin, nyt se menee. Fuck, mut ihan sama. Tää on muutenkin hyvä lopettaa. Kiitos, että katsoitte. Muistakaa jättää like, jos tykkäsitte tästä videosta. Ja kommentoi ja tilaa kanavan. Niin mä sanoin, että kommentoi, mutta ihan sama. Niin, se olisi moro.